Herve. Tuli käytyä tehtyä tekemässä tuota täydennysostoksia tuolla Varkauden Riismassa. Kun mulla tuota kauppakuski ensi viikolla, niin se vie auton huoltoon, niin se on siellä vähintäänkin viikon. Niin tänne pitää nyt vähän hamstrailla sitten tuota tavarata. Mutta esitelläänpä nyt, mitä tuli pikaisesti haettua. Otetaan tästä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä jamesen potkukelkka tyyliin. Maitua. Spruittia. Spruittia. Simaa. Kehumatti simaa. Sitten ostin tukeakseni mielenterveystyötäni mielinauhan. Ja sitten kaksi puussukkaa täällä on. No, täällä ei ollutkaan paljon. Spruittia. Ja spruittia. Ja sitten otetaan toi toinen pursukka vielä. Nelmannin kunnon jauhenliha ihvi. Rexena tötöä. Unslehpeniksen hot sex mixtyle krisee. Ja toinen samanlainen. Unslehpeniksen taistyle sveetsilli krisee. Ja toinen samanmoinen. Raimpo tonnikalaa mausteena chilli. Ja toinen sellainen. Raimpo tonnikalaa meksisana. Ja semmonenkin toinen. Sonta Maria Reen jallupena. Täällä on 900 grammaa säärioisen röylerpyörykät. Semmoset oli noin ostokset. Nyt en muista paljonko nämä maksoi, kun mulla on sähköinen kuitti. En nyt, ei ole pohdintakaan tässä. Niin. Mutta sitten kävin pari tilausta hakemassa myöskin pakettiautomaateista. Otetaanpas tämä tästä ekana. Täällä on mulla 8 kappaletta boksereita. Boksereita. Ja sitten täällä on, eikö hetkinen. Tässä oli boksereita ja toi yksi oli paita. Perkule. Yletyn. Paita, niin sen voisi paidan näyttää. Se on
Batman. Batman-paita. Joo, ja sitten tuota verkkokupasta. Tilasin vähän webbikamera-päivitystä. Täällä on Logitechin Mix Prio, kun tätä oli hirveästi kehuttu useammassakin paikassa, arvosteluja luin ja muuta, niin ajattelin, että kokeillaanpas tuommoinen pistää tulemaan. Noin, siinä oli perjantain ostokset. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tekipä se höpyä. Noin, niin mukavat päivät. Se on morjes.